Alakazam! Arvoisa yleisö, taiteilijan apuraha. Valmiina? Oli! Kiitoksia, kiitoksia. Seuraavaksi jotain todella vaarallista. Kuolemaa uhmaava yhden käden heitto. No onks se paha? No ei se nyt pahasti, mutta lähinnä mä mietin tuota rannetta, että mitä mä jaksan koko kesän vetää. No jos sä oot vähän rennommin ensi kerralla. Hei. Nyt tuli. No wow! Tuollahan me saadaan tonnekalapurkit mieheen. Niin saa. Ja mä voin ostaa sulle vielä laastaripaketinkin, kuule. En mä mitään laastarit tarvii, mä tarviin lääkärin. Tiedätkö, ihan oikein lääkäri. No, mä voisin olla vaikka sun kotilääkäri. Mä tiedän. Ei! Jaffa! Niin. No niin, heti tuntuu paremmalta. Mä voin jonkun verran yhdellä kädellä, mä hurmaan ne tälleen. Se niinhän sä hurmaatkin, se on oikeesti ihan sikahyö. Oh. Keskity. Alakazam! Niin, se on käsityötä. Annatko tän eteenpäin? Kiitoksia. Kiitoksia. Ja seuraavaksi, hyvä yleisö, näemme kuolemaa uhmaavan yhden käden heiton, joka ei säästele itse taiteilijaa eikä appelsiineja. Hyvä yleisö. Hei, mennäänkö Suomeen sinne samaan mestaan? Ai miksi? Miksi siellä on se Mimmi? Mikä Mimmi? Mikä Mimmi? Se, millä on se ihana punainen paino. En mä nähnyt mitään sellaista. No. En mä nähnyt. Eikö ihan oikeesti? Se voi olla siellä huomennakin. Ei se ollut hyvä paikka edes. Siellä oli tosi nihkeet porukkaa. Ei se ollut missään. Mikä oli päivän saldo? Itse asiassa aika hyvä. Tuli 2 eurosia aika mukavasti. Mitäs se seteli? Mikä seteli? No se, mikä se Mimmi laittoi sen purkkiin. En mä nähnyt mitään seteliä. Siis minkä se tyttö laittoi tänne purkkiin? Eli ei ollut mitään seteliä.
Missä se seteli on? Mitä sä nyt vauhotat? Mä näin omin silmin, kun se... Missä se seteli on? Anna tänne näin se seteli. Elä! Anna tänne näin. Elä koske! Mitä nämä rahat on? Sisko, mistä helvetistä tässä on kysymys? Mitä noi rahat on? Kirjoittiko se tän numeron tähän? Kirjoittiko se tyttö tän puhelinnumeron tähän ja sä et kertonut mulle mitään? Miksi et sä sanonut mulle mitään? Mistä on kysymys? Anna sun puhelin. Miksi? Anna se juuri tänne näin. Hei, oota. Hei, me voidaan mennä huomenna sinne. Mennään huomenna sinne samaan mestaan.